Kestävän kehityksen voi kuvata matkana, jolla ratkaistaan aikamme suurimmat haasteet. Pohjimmiltaan se merkitsee matkaa kohti yhteiskuntaa, jossa eletään sopusoinnussa luonnon kanssa. Viimeisen vuosisadan aikana kehitys on ollut suunnattoman nopeaa ja parantanut elinoloja koko maailmassa. Samanaikaisesti törmäämme yhä vakavampiin ongelmiin, jotka johtuvat siitä, miten yhteiskuntamme tuottaa ja kuluttaa asioita. Kaivamme maaperästä aina vain enemmän erilaisia raaka-aineita, fossiilisia polttoaineita, fosfaattia ja metalleja, jotka saastuttavat luontoa. Sallimme erilaisten haitallisten aineiden vuotaa tai muuten joutua luontoon ja saastuttaa sitä. Ja tuhoamme luontoa yhä nopeammin erilaisin fyysisin keinoin, kuten avohakkuilla ja luonnonvarojen liikakäytöllä. Toimintamme takia edessämme on valtavia haasteita, kuten ilmastonmuutos, saastuminen, vähenevät vesivarat ja ruokahuollon vaikeudet. Tämän lisäksi kaikesta kehityksestä huolimatta kaikki maailman ihmiset eivät vieläkään pysty vastaamaan perustarpeisiinsa. Luottamuksen taso monissa maailman kolkissa on alhaalla, mikä aiheuttaa muun muassa korruptiota, eriarvoistumista, rikollisuutta, poliittisia konflikteja ja sosiaalisia jännitteitä. Meidän pitää muuttaa suuntaa ja pyrkiä kohti sosiaalista ja ekologista kestävyyttä. Jotta matkamme voisi onnistua, meidän pitää miettiä tarkasti, miltä toivomamme tulevaisuus näyttää. Tarvitsemme rohkeita ja innostavia visioita, jotka ohjaavat rakentamaan kestävää tulevaisuuden yhteiskuntaa. Kun meillä on päämäärät näköpiirissä, voimme pienin askelin löytää fiksuimmat reitit, joita pitkin pääsemme tästä päivästä tavoittelemaamme tulevaisuuteen. Yhteiskunnan, yritysten ja koko ihmiskunnan saamat hyödyt ovat ilmeisiä. Ihmiset ympäri maailman voivat nauttia terveydestä, vahvemmista yhteisöistä ja hyvinvoinnin kasvusta. Kaikkien sitoutumista ja yhä parempaa osaamista tarvitaan, jotta matkamme kohti kestävyyttä olisi tehokkaampi, innovatiivisempi ja menestyksekkäämpi. Miltä sinun tulevaisuutesi näyttää? Tällä kurssilla opit, miten kestävyys määritellään ja kuinka on mahdollista suunnistaa kohti menestystä, ei vain pois itse luomistamme ongelmista. Tämä on matka kestävyyteen. Oletko valmis? Hyppää kyytiin!